Iiskola, Jaalan voimasta susiin, millä mietteillä lähdet tähän haasteeseen? No, hyvillä mielin, että muutama vuosi verrattuna aikaa siitä, kun on tosi mielessä pelannut hanskat kädessä pelejä ja ollut viime aikoina vähän tuossa kenttäpelaajan roolissa, mutta siinä jonkun verran ollut susien mukaan harjoittelemassa ja kiva lähteä nyt sitten tosi toimiin. Edellisestä Veikkausliigajoukkueesta on kulunut muutama vuosi ja sen jälkeen aika on vierähtänyt tosiaan tuolla Jaalan voimassa. Mitä eroa osaat näin etukäteen arvioida Jaalan voiman ja susien välillä esimerkiksi? No, tasoero saattaa olla jonkunlainen, että luulen, että se on se isoin. Tämä on kilpailusarja ja se on harrastesarja, että kyllä se näkyy tuo kentällä sitten. Että. Sulla on takana aika pitkä pelaajaura. Mitä ominaisuuksia uskot, että tuot susien joukkueeseen? No, katsoo joukkueen keski-ikää, niin aika nuoria poikia aika paljon liikenteessä, että kokemusta ja toivottavasti sitten omalla tekemisellä rauhallisuutta ja varmuutta sinne alkeen. Susien seuraava peli FC Lahti Akatemiaa vastaan. Oletko jo silloin joukkueen mukana? Joo, kyllä on, ellei mitään ihmeen tavoitteessa. Valmistamme harjoitusten aikaa, että sunnuntaina Lahteen ja silloin joukkueen mukaan. Miten olet seurannut kakkosen sarjatilannetta? Onko joukkueet sinulle tuttuja ja onko yleensä sarja sinulle tuttu? No kyllä mä oon sillä lailla, en ole pelejä käynyt katsomassa, mutta oon seurannut sarjataulukkoa ja katsonut tuloksia ja aina. Että kyllä sillä lailla on ollut perillä kyllä, että missä mennään, vaikka en paikan päällä ollutkaan. Haastattelussa joskus kysytään 1000 pisteen kysymyksiä, mutta nyt kysytään 21 pisteen kysymys. Säilyykö sudet kakkosessa? No se on vakaa usko siihen, että toivottavasti omalta osaltani pystyn jeesaamaan siinä mahdollisimman paljon. Erittäin paljon tervetuloa laumaan, Ville, ja toivottavasti pelit sujuvat entiseen malliin. Kiitos. Kiitos.